Tervetuloa katto uutta videoa. Ai menee jumiin paikka. Heti joku tämmönen, että iskekää kello ja sit on sille, että toivottavasti mekin isketään kohta vaikka joku viikinkin. No niin. Leikka tuosta sun vlogiksi. Expose. Muistakaa iske kelloa. Täältä ilmoitukset sitten näistä videoista ja toivottavasti mekin isketään kohta johonkin viikinkin kelloon tuolla metässä. Ja... Olisiko mun pitänyt nauraa? Joo, joo, no, mäkin, oota, munkin pitää naurata vähän. No niin, naurata. Saadaanko tähän vaikka 10,000 tykkäystä? 10,000 tykkäystä. Tuloa näitä lisää, vaikka ei tuliskaan sen verran tykkäyksiä, mutta muuten vaan, 10,000 tykkäystä. Miten ois? Tehdään se. Vielä mun palkasta. Sä oot 5%, jos löydät jotain siistiä, niin sen tulosta. Shake on it. Nyt mennään etsimään. Oliko tää nyt tarpeeksi haipattu? Aarteinen metsästä, että on palannut uusien löytyjen äärelle. Mua hävettää tätä. Tervetuloa jälleen katsomaan uutta Aarteiden metsästäjät videota. Jos haluat nähdä tulevaisuudessa lisää osia tähän videosarjaan, niin jätä jo tässä vaiheessa tykkäys tälle videolle. Pakolleen tykkäyksen periaatteessa. Sori. Tällä kertaa lähdimme etsimään aarteita Könön pellossa sijaitsevalle Varkausmäelle. Me ollaan siis tällä hetkellä etsimässä näitä aarteita niin kuin Könön pellossa Varkaudessa. Täällä on ehkä sodittu joskus tällä alueella. Tyskin mitä muuta täällä on? No. Karhuja. Ai tölkkejä. No kyllähän täällä juoppuja kyllä oli. No, niin kuin minä tarkoitin ihan karhuja. Kummin majoja saattaa olla. Aina tulee niitä juttuja, että Könön pellossa olisi potattu karhu. No, onhan se yksi Suomen suosituin alkoholi. No, tästä menee polku, niin tähän on luultavasti joku vaan niinku kävellessä puottanut jotain. Se on varmaan aika pinnassa, musta tuntuu. No niin, tällähän tää lähtee liikenteeseen. Aika niinku... No. Siellä on nyt löytö. Punkkeja. Voi ei! Joka vuotinen punkkipelon lietsuminen vähän niinku onnistuu minun kohdalla. Onhan se nyt se anarkia niinku ajatusmaailma niinku, onhan se vähän niinku pelottava. Mä kumminkin tykkään tästä, että meillä jonkun asteen hallitus on, niin tota... Mistä sä juttelit? No punke, mistä sä? Sieltä nyt kaivetaan! Mitä tuossa ruuussa joku muuten tuossa? Tää tuopä kälkää. Tuo se on, katsotaan sitä. Tää on kummallisen mallinen, tää on niinku pitkula mallinen, mutta tässä on tässä kohtaa semmonen vähän syvempi ura. Valtava luoti! Keskiaikainen tamponi. Se on superimukiky. Ilman kun tuo metalli paljasti hälyttikin, kun rautaa kato, kun verta siinä, niin... Minä niinkö heitin tuon ihan vaan läpäällä, mutta te vaan... You guys best video. Nyt mennä. No niin, lumea alla. No niin, siitä vaan kaivamaan. Oiskaa se telaa, Miika? Elä! Ei! Siin editon räjäyksen, mutta ääniä vekkeen laittanut. Tuntuu, että tää oli volia. Teinkö tossa 2 minuuttia hommia ja piti ruveta tauli. Varmaan vielä toisen päivän krapulla tänne. Elää nyt tommosia, että... Sä oot roolimalli. Mä oon saattu terästä tämänkin. Minä Savoan nytten. Minä olen varsinainen... Samoani. Elää yritä niin paljon. Mä leikkaan tuu vitsi. Leikkaa mun Samoani vitsin! No Arja aina, se leikkaa mun parhaat jutut. No mä jätän nyt ja voitte kommentoida, että oliko toi hyvää vitsiä. Tämmösiä on paljon lisää, mutta ne saa yleensä kirvestä. Tete on kade, kun me löydettiin molemmat niin hienot aarteet, niin nyt sillä on... Tarve todistaa, että senkin voisi löytää jotain. Puoli tuntia meni oikeesti ehkä löytää, että... Suhteellisen vähän löytyy mitään täältä, niin jotenkin aina kun täällä kuulee tuo äänen, niin sitähän voisi löytää vaikka mitään. Ei kokki muuten tänään niinku tuo aurinko vähän tommonen, että poru ottaa ihan. On, mutta tosi kiva. Huuko tyypit säästä? Viihearvo on tullut kuolemaan siinä kohtaa, kun... Siinä on rautalanka. Mikä se on? No, rautalanka. Pitääks se vähän taas olla rautalankasta? Ei yhtään niinku näytetty tuota, mutta... Tässä on. Puujuuret on aina mulle vähän epäilyttäviä. Mun mielestä se on tällä puolella. Tuollainen Niveä vanha kosteuspurkki kansi. On aika retro. Tuo on muuten mielenkiintoinen. Hyväksi tunnustettu koko perheen ihonhoitovoide. Niveä. Tämä kannattaa säästää. Löytyisikö sieltä lisää? Löytyisikö niinku alapuoli tähän? Missä asiassa, kato. Täällä on niinku ollut jollain vähän useampi. Kosteusvoide kätkö. Onko näissä ollut sitten semmonen kysyntä, että näitä on pitänyt jemmata tälle ja tehdä ihan tämmösiä maakätköjä? Hyvä, että se kunnossa säilynyt tää kosteusvoidepurkin kanssa. Niin säilyt sinäkin, kun käytät kosteusvoidetta. Käytän Nivean kosteusvoidetta. Ja Nivea
Mä olin ilmainen Mars. Tai? Vai oliko? Sä kato kuva, siinä näkyy, että miltä vuolta tää on. Niin tää meijä on 1959, koska jos katot tätä. Mut mikä se toinen on? Missä se toinen kanssa? No yläpuoli ja alapuoli. 60 vuotta! Aika mielenkiintoinen. Sillä aikaa kun me tutustiin Harrika, että miltä vuolta tuo Nivea kasvorasva oli, niin Roosa löysi jo uuden löyvän. Se on tässä. Tää on joku peltipurkki. Pika entisöinti. Joo, etiikka esiin nyt. Ei oo 3 päivää aikaa niinku oottaa. Paulik ja sitten kahvi. Mut mitä hito kahviin on myynyt näin pienessä? Pitäisikö mun auttaa sun? Kahdestaan nostaa sen. Miltä tää näyttää? Mä kannattaisi ihan kuvata. Peteenkin. Oho, kato. Näytähän elää. Oo, miten hieno. Oho. Mä haluun ton. Retro Pepsodent tuubi. Joku on dumpannut jätteensä tähän just. Paljon on löytöä tässä kohtaa. Päätettiin, että kaivetaan kaikki esiin ja sitten näytetään niitä. Se on ollut taas molotovikoktaali siellä. Tässä, kato, tässä oli niinku 4 molotovikoktaali. Siellä oli ehkä saattu olla molotovikoktaali sixpack. Joku löysi jostain vähän tämmösen samannäköisen Pepsodent tuubi. Ja sitten ne kysyy täällä Facebookissa, miltä ajalta se on ja tälle. Niin Pepsodent oli vastannutkin täällä heille, että aikamoinen aarre ja palaa Pepsodent historia on ollut kaivautuneena mansikkamaalle. On vaikea tieteen arvioida varmasti, miltä vuodelta kyseinen tuubi on. Irium on hampaiden puhdistukseen käytetty aine ja sitä sisältävät tässä paljastuu, että mulla on lukihäiriö. Hashtag lukihäiriö. Sitä sisältävä hammastahanna tuli myyntiin Suomessa vuonna 1954. Mehän ollaan metässä, niin ehkä joku hammaspeikko niin on ottanut tuo itselleen, kato haltuun. Tässä on pilleri, tässä on pumpuli ja nämä kaksi vähän isompaa, niin nämä on tyhjillä sentä. Siis tätähän sanotaan tätä ruskeita usein apteekkarin lasiksi. Et mullakin on niitä apteekkarin pulloja, ne on justiinsa ruskeita, koska niissä on ennen vanhaa myyty ruskeissa lasipullossa aina lääkkeet. Mut nää on siis nää juttuja. Paraneeks tää tästä? Olimme todella tyytyväisiä ensimmäisen päivän löydöksiimme, joten päätimme lopettaa aarteiden metsästämisen tältä päivää. Mutta mitä aarteita? Seuraava päivä toisikaan mukana. Nyt tulee kyllä luonnon oma dramaattinen valaistus tähän. Toinen päivä aarteiden metsästyksessä. Ja ei kun ruveta hommiin vaan. Teknisiä ongelmia. No nyt tää löytyy aarteita tää sekosolta. Toivottavasti tänään tulisi yhtä hyviä löytöä kuin eilen. Löytö! Löytö. Oi oi oi! Sammaleen keskeltä. Sanotaan nyt, siinä oli. Oliko? Naula. Naulan kantaa, Harri. Tähän se oli. On kato naulan kantaa vitsi niinku jokaisessa näissä osassa. No onhan se nyt oltava, se on klassikko. Onks kiva olla taas täällä metään keskellä? Mä vahin, että te teette tätä vastuullisesti. Mitä sä epäät metsän varti? Don't you come at me? Vegan spielike. Sieltä löyty. Siellä on löytänyt te. Nyt sieltä nousee jotakin. Se ottaako se sieltä kiveestä? Onks se oikeesti tuo kivi? Aika mielenkiintoinen. Pistetään kamera hetkeksi kiinni ja googletetaan vähän, että löydetäänkö mitään, että minkä takia kivi niinkö. No way. Oh my god! No! Pitkä analyysin jälkeen todettiin, että se on kivi. Siinä on jotain rautaoksidia tai mitä liian. Rautamalmi homma, minä googlettamalla löysin kivi, jos on rautaa, niin onkin rautamalmi. Tähän annettiin nyt Roosalle metallipaljasti, niin hän rupeaa etsimään aarteita. Koska Roosa on tunnetusti tehokas tässä. Ja Harri on vähän hämmentävä äijä. Samalla kun se esittelee meille jotain lapioheilutustaitoa, niin Roosa löytää taustalla aarteen. Tässä on tämmönen maja vieressä. Joku tää on varmaan se hammaspeikon koti. Niin katsotaan, että jos on tänne jotain kultahampaita ottanut. Kätkenyt parhaat niinku löydökset. Oli muuten huono vitsi. Pitäisikään leikata tuo oikein? Tuo oli aivan hirvittävä. Se on tää. No. Se on hammaspeikon se yötuki, minkä se on laittanut se hampaisiaan, kun nukkuma on mennyt. Hammaspeikon yöraut. Next. Tästä tulee paljon löytöä niinku pieneltä alueelta. Ootko ikinä kahtoo niitä metallinpaljasti niinku TV-ohjelmia? Eh. Kun ne kaivaa niinku ja etsii aarteita, sit ne lähtee tosi niinku actionille juoksemaan se uuden löydön luo. Niin nyt mallinnetaan sitä. Mitä kuvaamista? Nyt tää näytti jo paljon intensiivisemmältä. Oho! Yeah! Nyt on sykettä hommassa! Kaivaa!
Varmaan heitit oman puhelimes päälle nuo. Suora naula. On suori mitä ollaan ikinä löytynyt. No oikeestaan, tää on sen takia suht hyvä löyty, että... Tässä on tässä montussa nyt löytyjä, niin ruvetaan kaivaa niitä seuraavaksi. Kaan löyttiin kultaa sieltä. Ei oikeesti, se oli joku tämmönen vihreä niinku... Näyttää heiltä hiirimatolta, en tiedä mikä ihme tää on. Löytyy jonkunlainen kyltti myös tuolta kolosta, niin katsotaan, että saataisko selvää, että mitä siinä lukkee, kun puhistaa sitä vähän se. En tiedä, kyllä ei tosta välttämättä... Tuliko re... mysteeriksi jäänyt, että mikä tämä on. Otetaan esille. Mikä? Aare. Mikä aare? Ai, sukukalleus. Heitettiin sun samaan aikaan. Tässä, niinku, tässä kulmassa teidän parisuhde dynamiikka. No, tosta vaan puuttuu fifaa meidän välistä vielä. Onko tässä kohtaa niinku metallin palisti vaan meille? Just a prank, bro! Tää on se, kun alkaa mennä moti. No niin, justis. Täällä ollaan. Pete on jossain. Kato heti, kun pistit kameran päälle, se löysi jotakin. Nyt ei niinku saanut omalla kameralla kuvattua, niin tää on pätkä tästä Rousan vlogista. Niin käykää katsomassa se, jos haluatte nähdä lisää vähän tämmöstä behind the sceneä tästä videosta. Jos tuo nyt heittää meni joku prankin tuon metallin palesti, niin me avutaan se seuraavaksi. Se on tämä, nyt se löytyy. Paljon puhutun hammaspeikon. Nyt loppuna hammaspeikko vitsit oikeesti. Nyt meni yli. Se mittavan kokoinen, mutta... Nyt meni yli, nyt... Kultavasti! Meteoriitti on iskenyt tähän ja tullut kraateri. Montun vierestä hälytti, niin kaivetaan siitä. Ota vauhtia ja hyppää. En mä pääse. Anna mä yritän. Tää on tämmönen metsäparkuri. Joo siis nyt tähän videon 10 tykkäystä, niin ei tuu metsäparkuri, mutta ajatko siellä. Sieltä tuloa. Oh! Suhteellisen siisti niinku oikeesti. Oliko? Tuoko se oli? Ei, kato. Vähän hienompi löyty kuin naula, mutta... Se oli tuplanaulaa! Tuossa on. Se on ihan tässä polun alulla. Otetaan auto. Ota, mikä se on? Pyykkiä. Hyi, tää videomateriaali. No, mutta tämmönen löydy. Löydyksimme käynnissään toinen toistaan huonompaksi. Päätimme lopettaa aarteiden metsästämisen tältä erää. Mutta mainittakoon tähän vielä videon loppuun muutama tämänkertainen hyvä aarteemme. Löysimme muun muassa tämän vanhan Nivean kosteusvoiden purkin, tämän Paulikin metallisen rasian, joka on luultavasti ollut joku maustepurkki. Selvitimme tämän Googlea käyttämällä. Ja sitten nämä vanhat lääkepullot, jotka olisivat luultavasti ihan rahanarvoista tavaraa, jos ne myisi jossain. Mutta kiitoksia kun katsoitte tämän videon, jos sitä ei ole siis aiemmin mainittu, niin muistakaa tykätä tämä ja me näemme jälleen seuraavalla videolla.